No niin, se siitä koko karonka. Onnellinen loppu huipennos. Joko se loppu nyt, No pumpa se näissä lopuissa on, ne tulevat lopussa. Oh, katsotaanko uudestaan? Pumpa me just nähtiin se. Ehkä huomenna. Hei, mitä te teette? Et sanonut, että katsotte elokuvaa. Mä haluun katsoa kans. Äiti, me just lopetettiin. Show on ohitse. No sitten kelaatte sen alkuun. Äiti! Setä Max, me katsotaan elokuvaa. Ai, ei. Hei, nää on voimakusia. Hei, katsotteko elokuvaa? Kertomisen arvoinen tarina voidaan kertoa kahdesti. Mitä? Oi, anteeksi. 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 Pois sieltä. Mitä tää jengi on? Hei, istukaa alas. Jukra! Varokaa! Okei, kaveri, sä voitit. Etänpä pahakses. Hakuna Matata. Simon, mä en vieläkään oo oikein hyvä väkijoukoissa.